Tervepä taas tilaajamme ja ei-tilaajamme. Tänään on jo kaikille tuttu, ketkä on aikaisemmin kattonut meidän videoita. Arvaa kuva. Part 3. Insane. Tänään Elkku taas arvailee kuvia. Kategoriana on suomalaisia legendoja. Ja niitä on 9 kappaletta. Mä sanoin, että nyt on helppoa. Nyt ensi kerralla on vaikea. Nyt on helppoa. Ensi kerralla on vaikea. Mä tein niistä kuvista vaikeampia nyt ihan sen takia, kun on niin helppoja. Okei. Ootsä valmis? Joo. Valmis. Eihän tää liikkuva. On. En tiedä, kun on Teemus elänyt. No niin, yksi piste sieltä. Aika... Vittu, se näytti ihan joltain tiedäkö, ulkomaalaiselta äijältä. Niin, no toi oli paha. Mun oli pakko tehdä vaikea tohon noin, koska toi oli niin helppo. No, yksi piste. No. 8 kuvaa jäljellä. Kyllä. 12 pistettä vielä tarvitsi. Kyllä sä saat sieltä 3 siitä. Mennään seuraavaan. Onpa väsyneet silmät. Siis... En muista nimeä. Seppo Räty. Seppo Räty, joo. Perkele! Niin, no, se silmistä olisi pitänyt tietää. Niin. Siis kun ongelma on yleensä, niillä 22 lukitaan. Oho, tuo oli nopee. Painoin. Mä ajattelin, että sä et edes kerrannut katsoa. Yleensä just se ongelma on, että mä en muista niinku nimiä. Niin joo, totta. Tosi, niinku, vaikka tunnistais, niin... Mut mä yritän katsoa sellaisia, että sä tietäisit jo. Diila 22, elävä legenda. Kyllä. Se on. Se kuuluu legendaarista. Hei, seuraavana. Venytetty kuva. Ja äijällä 4 pistettä. Saittaisi 3. Vesa-Matti Loiri. Lukitaan. Tää oli helppo. Kyllä. Tää oli vähän erilainen. Tein tänään, vähän muokkasin uutta. Tää vähän vanhaa päivittää. No hieno, nää animaatiot kyllä. Kiitos. Vesa, Matti, Noiri. Rest in peace, mestari. Yeah. Skrrr. Se ei on skrrr. Sulla on 7 pistettä, sä tarvit vielä 6. Eli 2/3 ja se on siinä. Noni. 5. kuva. Katsotaan, mikä kuva tää on, joku Virve Rosti. Kikka! Noi on aina, noi on vaikeeta noin tommoset. Tissi näkyy. Niin näkyy. Mä enäsi eka, että se alkaa siitä. Ai joo. Ajattele siitä, jos heti. Eli kikka. Joo, 6. kuva ei pisteitä elokuvissa. Matti Nykänen. Kyllä. Vanha on mitalia kaulassa meinaan. Oh, piti ihan niinku... Sen takia, koska piti kunnioittaa muistoon, jotta ottaa tämmönen kunnon mitalikuva tähän. Niin olisi löytynyt erilaisia kuvia. Siinä oli ekana sellainen mustasilmä ihan ryypätön näköinen, niin en otin sen pois ja laitan tähän. Elikkä sulla on 10 pistettä. Minkäköhän ikäinen veikkaat, että se on tuossa kuvassa? Varmaan just joku 19 kelaa. Niin, mun mielestä näyttää jotain 3-5. No on se varmaan vähän vanhempi, on sellainen sen verran mitä. En tiedä, joku 2-5 ehkä. Niin, mut nuori. Nuori sälli. Blurratut kuvat. Fuck man. Mika Häkkinen. Kyllä. Eli 13 pistettä. Hei, teetkö uuden ennätyksen? Mikakin on kyllä aina ollut saman näköinen, niin se on niin helppo tunnistaa. Niin. Jep, taisi minulle laittaa alkupäähän. Tähän tulee sun vanha ennätys. En muista, me siinä käytiin läpi viimeksi se sun ennätys. Paljon se on. Niin. 8. kuva. On erikoinen. Kari Tapio. Yksi piste siellä, 14 pistettä. Siis ekas toi näytti tuolta Ismolta. Se Ismo siellä kaupassa. Mä tiedän. Kukas tää nyt? Ei kai taas se vitu... Mikä jo? Mikä se oli se? Ei kun mikä vittu tää oli? Niin jokin! Muista. Onks tää se kuka hyppäs kasseille? Joo, se hyppäs just tällä
Ja sit se, ketä rapsutti mahaa jotain tästä kokista. Ai niin se on sama ääni. Joo, jokin käsi kuuluu se. Se on, se on legenda. Mut hei, 14 pistettä sait. Et tainnut sanoa. En usko, että meni ennätysrikki. En tiedä kyllä. Se oli aika kova piste silloin. Mm. Ei taaskaan rangaistus telkolle. Ensi videossa mä lupaan tehdä vaikeammin. Nyt oli helppo. Mä teen niin vaikea telkku, joutuu suorittamaan rangaistuksen. Mut kiitos katoit. Muista tilata kanava ja käytetty... Ei vittu. Se menee muista... aina. Tää menee aina. Menee aina vittu. Muista tykätä videosta ja tilaa kanava. Siis oli. Nyt se meni. Se on moro. Sen sano.